Miksi hyperrealismi? Mitä mä oon itse oppinut piirtämään tällaisia piirustuksia? Ja miksi mä opetan nyt muille, että miten tällaisia piirustuksia piirretään? No mä kerron teille. Mennään vuosia taaksepäin. Mä olin alakouluikäinen ja silloin mä muistan, mua rupesi kiehtoa hirveästi piirtäminen. Mä oon aina tykännyt piirtämisestä jo paljon pienemmästäkin lähtien, mutta ala-asteella mä rupesin piirtelemään paljon enemmän. Ja mua rupesi kiehtoon, että miten piirretään realistisia piirustuksia, koska mä halusin itse tehdä sellaisia. Ja mä muistan ihan ekoja, mitä mä oon piirtänyt, niin on Bambi 2 se rumpali. Mä muistan, kun mä sain DVD:ksi ton Bambi 2, niin siellä tuli niin kuin lisäosissa sellainen vähän niin kuin dokkari, missä näytettiin, että miten tätä animaatioa oltiin tehty. Ja siellä näytettiin niitä kaikkea, että miten esimerkiksi se rumpali on piirretty. Ja sitten siellä näytettiin vaihe vaiheelta vähän niin kuin, että miten se on luotu. Niin mä jotenkin innostuin sitä ihan hirveästi ja mä piirsin vaan niitä rumpaleita ja rumpaleita. Mulla oli kaikki vihkot ja kaikki täynnä niitä vitsin rumpaleita. Mut sieltä on lähtöisin se mun halu oppia tekemään hienoja piirustuksia. Sitten kun päästään yläasteelle, niin sit mua rupesi kiinnostamaan vielä paljon aidomman näköiset piirustukset. Mä halusin oppia ne kaikki tekniikat, mä halusin tehdä valokuvan näköisiä piirustuksia. Sitten mä vaan harjoittelin kotona. Välillä se oppiminen niin kuin loppui ihan täysin ja tuntui, että niin kuin mä en osaa yhtään mitään, mutta sitten taas välillä tuntui, että tässähän edistytään vaikka kuinka. No, sitten mulla oli taas pidempi tauko, kun mä en oikeastaan piirrellyt melkein yhtään, mutta sitten kun mä jäin äitiyslomalle, niin mulla oli aikaa silloin kun vauva nukkui, niin silloin mä rupesin taas piirteleen. Silloin mä loin myös TikTok-tilin ja rupesin julkaisemaan ensimmäistä kertaa näitä piirustuksia. Sitten taas TikTokin myötä, kun ihmiset on kysellyt, että miten ihmeessä tämmöinen piirretään, niin mulla on tullut tosi syvä halu opettaa muita myös piirtään, koska mulla oli itselläni silloin nuorempana niin iso se palo, ja se oli mulle terapiaa, se oli mulle semmoinen niin kuin henkireikä silloin nuorempana, niin mä halusin luoda tällaisen palvelun nyt niille muille intohimoisille taiteilijoille, jotka haluaa oppia hyperrealistista piirtämistä. Siinä tuli pieni tarina, että miten mä oon ajautunut hyperrealismiin ja miksi mä haluan opettaa sitä nyt muille. Mulla on haku päällä tähän mentorointiin ja mukaan mahtuu vaan 5. Ota muhun yhteyttä mun nettisivujen kautta tai laita mulle yksityisviestiä ja jutellaan lisää. Moi moi!